seuraavaksi jotain hyvin klassista. Eli Morrowindi, mutta OpenMV-moottorina. Modi, mikä meillä on käytössä, on tällä hetkellä Morrowind Rebirth, mikä on niinku sillai hivenen modernisoitu. Esimerkiksi Skywindi, mitä ne on tehnyt Skyrimin moottorille, niin se on valtavasti modernisoinut tota noin niinku ympäristöä ja näin edespäin. Sen lisäksi mulla on tässä omalla koneella nyt toimimassa serveri. En nyt ehtinyt pyytää ketään muuta tähän mukaan, mutta tää toimii niinku netissä. Ja tämän voi aika helposti tämän serverin pystyttää omalle koneelle ja ylläpitää vaikka verkossa sitten niin kuin noille kavereille voi lähteä porukalla seikkailemaan tätä Morrowindia. Ja se on aika yllättävää, että ne on saanut sen toimimaan, mutta kuitenkin lähdetään liikkeelle. Eli tämä menee vähän eri tavalla tämä alku kuin, niin kuin normaalipelissä. Mä oon jo hahmo tehnyt, niin tää alkaa tästä, ei aloiteta laivasta, vaan niinku onpas tää herkällä taas tää hiiri. Noni. Nyt on mukavan kankee. Ring of Healing. Joo, meidän piti mennä tälle kaverille puhumaan. Silver Valley Flatteri. Yes? Knighter of the Imperial Legion. Ja tässä näkyy, että tää on niinku tämmönen hyperteksti tässä Morrowindissa. Mut täytyy nyt katsoa kyllä streamista, että varmasti tästä erottaa jotain. Mä pistin vähän ehkä paremmalla. Joo, kyllä ainakin striimistä erottaa nyt ton teksti. Mikä on ihan hyvä, koska tää on pientä tämmöstä vaikeasti luettavaa sitten fonttia. Eli keisari on lähettänyt tän entisen vangin tänne Morrowindiin. Ja Caius Kosadelle pitäis viedä paketti. Ja se on Palmorassa. Pitäis palvella keisaria sitten. Slitstrideri voi niinku ottaa tuosta ulkopuolelta mennä. Southwall Corner Cup. Morrowindissa oikein tykätä Imperiumin veronkeräistä. Ylläri pylläri. Takia ruokaa ja niinku toisissa peleissä niin tossa ei, kun mä yritän hiippailla. Mä siis näytän tältä näin. Tämmönen nice Dunmer. Ja tossa on niinku chatti itse asiassa, ja jos olisi tosiaan niinku tähän on muuten tullut VR tukikin taannoin. Noin pope piilottaa chatti. Pareille. Oi, joo, se on nyt mulla.
Täytyy ihan oikeasti muistella, miten tää taas toimi. Selkeästi vanhempi peli. Niin, siis kun mä hiippailen, niin myöhemmissä peleissä tuli silmänkuva, että nähdäänkö mut vai ei. Koska siis täytyy olla aika tarkkana, näkeekö joku mut, jos mä varastelen. You've stolen for the last time. Okei, se, sillä on ilmeisesti selässä noin niinku silmät. Hello. I don't know if I can help you, but I'll try. Tämä löysin tän Ingrid Healing Ring. Oh, sorry, no ring. Näin pysähdy paikalle, koska tää on paljon peli. So you could make it quick. No ring. Ariel Estate House. Go ahead, Outlander. What do you need? I offer the best values in town. Mä oon niin huono kaupankäynnissä, että tää tykkää musta, niin tää ei vaan yksinkertaisesti anna mulle hyviä hintoja. Toivottavasti se ei ota muuten panssarista ihan törkeitä hintaa. Nordic Fur Kuiras. 35 arvoinen. Kitiini voisi olla 75. Se suojaisi kyllä ihan hyvin. Karvapallo ei mitään suojaa. Total cost 245. Joo. Taidamme jättää tällä kertaa väliin, mutta täytyisi jostain 70 tehdä. Tämähän on niinku taikasauvojakin vaan pöydällä. Aini, näytin vartijaa tässä. On your way. Nordi tietysti. Olikos näihin vanhoihin joku kooppimoni? Tämä on kooppi, siis kooppimoni. Tää on tällä hetkellä niinku, tässä on serverin mä pistin pystyyn omalle koneelle. Ja niinku Pelaan itse asiassa, otin yhteyden vaan omalle koneelle, en sen pidemmälle. Ja tässä on itse asiassa Morrowind Rebirth-niminen modi tällä hetkellä päällä, mikä vähän parantelee näitä. Siihen löytyisi kaikkea muutakin, mutta serverien kannalta niin kuin kannattaa olla vaan vähän modeja. Talk is free, what do you want? Siis tämä tekee tästä massiivisen monen pelaajan roolipelin, siis tämä TES3MP. Moottorina Open MP. Is there something you need? Speak freely, friend. Albicus Colollius. Talk is free. What do you want? Tällä oikeastaan viittis lähtee ryöstämään kaikkea. What's your story? Tätä ei saa pauselle tätä monin peliä ja sitten niinku toi agro tosi helppo. Et sä haluaisi 240 panssarista. Tai sitten mä menen toiseen kaupunkiin mun rikollisuuksia. Yes, ma'am. Tää oli. Tätä mä en itse asiassa muistakaan. Off limits. Kormas kules tauperi. Lock to complex. Okei, okay, joo. Selvä. Emme menekään tuonne.
Tämä on siis juoksuvauhti tässä pelissä. Tässä taisi olla itse asiassa luolasto lähellä. Mä voisin itse sinne mennä. Tämä on Slitstrideri. Tämä ötökkä tässä. Where would you like to go? Vanhaan muistiin. Totta kai. Adamas. Oi kiva. I have you. Imperiumi on kieltänyt orjuuden. Ainakin teoriassa. Ja Dunmerit on sillä, että tää on meidän... Hei, se on velho! Sitten loppumana magikan loppu. Niin. Ei voi ampua ihan loputtomia. Mikä on ihan kiva juttu tietysti. Kaikilla on samat säännöt. Mä opin jotain uutta. Opin, kun dummereita lyödään hengiltä. Mä oon muuten kuollut kohta. Tää on karseta teistä, niin kokeilkaapa Daggerfallin tai ehkä jopa areenan taistelu. Ouch. Stamina muuten vähän heikkona. Jotenkin tuli mieleen, että olisi voinut serverinille vaan niinku mennä editoimaan omia taitoja, että osaisi jotain asetta käyttää sillä niinku kohtuullisesti. Ai nyt tuli blokki! Jopa kerran tää on blokannut! Tuolla kilvellä, mikä mä varastin. Nää on aika huonoja nää. Ja tässäkin on... Oho, toinen blokki tuli. Jaa, samaan kanssa. Täällä
oli Iron Bootsit. Common Rope. Ja rautakirves. Olipas se. Ja magikaahan tässä tuli kans ihan törkeä hitaasti. Mutta aloin taa peliäkään, koska tää on edelleenkin monipeli. Okei. Okay. Moro. Kuinka kauan sitä pitää mennä, että on? Okei, eli heti ulkopuolella pystyy restaamaan. Näin se sitten selvi. Tässä kans näkyy, että kuinka paljon mulla on oikeesti aikaa. Aha. Tää haluaa kuolla. Se heittelee dartteja. Kaikki samaan kasaan. Ei hyvää päivää. Tälläkin Kitini Duckeri, Common Pantsit, Common Shirtti, Tracerit, Apprentice Lockpicki, Probe. Sillä selvitetään, että onko arkku miinotettu. Yes? Friend. What was that? No niin, olen. Hyvä Dunmeri, niin minkä vapaina. Imperiaalit on jees ja no ei nyt sentään. Yes, Outlander. What Hello. Do you want? I hope no, you won't take too much of my time. Ah, no, no, joo. Siinä oli toi kokeri just, että... Tässä kuusokeri pois. Is there something I can do for you? You want something? Okei, nyt se suostuu mun kanssa käymään kauppaa. Nämä ovat kaikki ihan laillista luuttia. Nostaan 3 dunmeria kuolin tämän luutin takia. Common shoes. Pölytään tästä jaloista. You make a special trip just for you. Same low price. 14 kultapalaa palmoraa. Toisaalta se olisi aika pitkä kävelymatka. Why walk when you can run? Noin. Joo, eli niinku tän Slitstriderin kuski, nää on niinku hyönteisiä, niin sen sisustaan on tommonen reikä pistetty, missä on niinku lasti ja matkustajat. Ja se ajaja manipuloi suoraan tän otuksen aivoja. Direct manipulating exposed organs at this is. Tää on tämmönen niinku... Tämmönen ötökkä. Joo, me ollaan Palmurassa. Klassinen paikka.
Yes, Outlander. What do you want? Council seat of House Laalu. Mites, onko katsojilleen muuten Morrowind kuinka tuttu? Näin täytyy korjatakin. Nämä on vielä kohtuullisessa kunnossa. Ei mulla ole rahaa myöskään. Tää on seppä. Orvastren. Kamunna Tong. Se on niinku mafia periaatteessa. Mä oon tästä luvallista ottaa. Okei. Okay. Vartija tuli. Menit aseet. Tää en osais tehdä. Ei voi mitään. Joo, tänhän takia itseasiassa niin kuin tossa Kingdom Comeissa oli tällä enää. Siinä oli itseasiassa merkattu paikka, että mistä joku asia on ryöstetty. Tää näyttää hyvältä trade houselta kyllä. What do you think of Balmora, I must be going, so you could make it quick. Siinä oli paikka, että mistä oli niinku joku esine pöllitty. Ja ihmiset itse asiassa unohti, että siis se on... Siinä sulle ei tarvinnut niinku pestä sitä missään välttämättä sitä varastettua esinettä, vaan tosiaan niinku... Jos mulla joku tommonen... Yksin pelissä ne pysähtyis ja kattois sua, mutta niin kuin, tää monin pelimodi ei ole sellainen, että... ...ne suostuu sitä tekemään. Council Manor, okei. Tuolla on punainen lyhty. Saatatte yllättyä. Murakton kilt. Salamurhaajien kilt. Terve. Is there something you need? Is there something you need? Ketäs mä pystyn puhumaan täällä tämä? Greetings, madam. Can I do something for you? Hän myös opettaa jotain. Is there something you need? Ei vielä voi tota noin niinku... Morakton. Muinainen... Salamurhaajien kilta. Eno Halalu Vivekissä niin ottaa vastaan uusia ilmoittautuisia. Julkinen salamurhaajien kilta, jotka tekee kunnianarvoisia teloituksia. Pitäisikö näiltä varastaa? Ei välttämättä hirveä. Is there something I can do for you? Faction members only. Kyllä, kyllä. Trapped, tietysti. Is there something I can do for you? Is there something? Joo, ja nää on siis täysin laillinen järjestö. Ei mikään Dark Brotherhood. Täällä on taas arkku, mihin voi pistää omia tavaroita. Tribunaalin temppeli, se on näköjään tällä ajalla toisella puolella jokea. Paikallinen temppeli.
Shrine of the Tribunal. Toi on ihan oikeesti pelin konseptitainetta, taidetta, mitä niinku kun niillä viidellä kullalla saisi siunauksen tästä. Nää on tosiaan niinku ihan konseptitaidetta, mikä on pistetty peliin, niin. Is there something you need? Joo. Pastori ostaa varastettua tavaraa. No minä en valita. Taidot maksaa. What do you want? Yeah, do you want to join the team skills? Honor is among the thieves. Okei, okay, saa muilta varasta. No, never mind. Niin joo. Joo, siis tässä pelissä on niinku journali, mutta se on tälleen kirjoitettu nyt päiväkirjan muotoon. Et joo, kyllä ne tehtävät löytyy sieltä, mutta ei niinku sillai sen kummallisemmin. I'm listening. Pagola. Kaius Kosades. Just up the hill, north edge of the town. Niin oikeelle ylös. Siinä jossain niinku... Kuts sitä... Lagipiikkiä tapahtuu tossa. Niin on Kaius Kosadesin talo. Is there something I can do for you? Kaius Kosadesin talo. Ja siinähän on... Speak freely, friend. Uut skooma paappaipi. Jaha, jatkaan huumeiden käyttäjä. Very interesting. So it says here Emperor wants me to make you novice of the Interblades. Eli tää on niinku salaisessa niinku Imperiumin vakoiluorganisaatiossa Bladesissa. Viimeisiä Bladesia oli Skyrimissä. Niillä oli tosi vähän huono tilanne, niillä oli enää yksi jäsen olemassa. Ja sanomme kyllä, koska haluamme jatkaa tämän pelin pääjuonta. Täällä voi nukkua. Britlen. Nine Tones. Surraine. Kildan. Emperor's hidden eyes and cars. Nyt tää kertoo meille, että mitä kaikkea faktioita on niinku Morrowindissa. House Redoran os Laalu. House Telvanni. Temppeli, tribunaalin temppeli siis, Muraktong, Kamonnatong ja vielä tuhkamaalais Täslanders. Go get yourself decent weapon. Joo, kiitos.
or armor or a spell. And second thing, you need to cover identity. Tää ehdottaa, että johonkin niinku organisaatioon liittyisi freelanceriksi. Tässä joutuu vähän ehkä nyt päättämään, että mitä lähtisi niinku tekemään. Periserius on honorable. Noissa Altrunissa varmaan. Täällä on Palmora. Seidaneen. Se on tuolla noin pohjoisessa. Lamaeksis kuumaa löytyy. Luetaan noin. From where do you hail? Se on hopeeta kaiken lisäksi. Noin. What's your story? Honor and valor. Joo. Se member you are permitted to use your equipment chest. Älä lyö muita killajäseniä. Associate. Tapa rottia. Draalineet helas. Takaisin kun oot tappanut kaikki rotat siis. Go ahead, Outlander. What do you... Tällä emme tarkoita Imperiumin jäseniä, vaan ihan skiivetellä. Something I can do for you. No niin. Is there something you need? Joo. Ne tykkää syödä sen tyynyjä. Ne on syönyt ilmeisesti hyvät tyynyt. Hei, blokki tuli. Cave rat. Muuten pahan näköinen. Tää nainen tykkää kyllä tyynyistä. Tykkää todella paljon tyynyistä. Tykkää erityisen paljon tyynyistä. Mihin Danver tarvitsee tällaisen määrän tyynyjä? I take it you want. Well, what is it? No, not bad for you. Egg poachers. Vamaekkeja. Shulk egg mine. Southwest Balmora. Oliko
täällä jotain varusteitakin meillä. I take it you want something. Well, what is it? I'm listening, please. Go ahead. Okei, tää supplu-chesti on tässä näin. Restore fatigue. Sevilla ja Deanilla. Light. Scrip Jelly. Kvama Queen. Kvama Warrior, Kvama Worker, Kvama Worker ja Scrip. Erilaisia ötököiden kehitysasteita. Queen Slayer. Ah, päätit sitä käkätä. No ötökät on tuon puolella. Surrender your life to me and I will end your pain. Aika hyvin tätä Longbladea. Noni, viimeinkin. Miner Speak. Monster. Fans. Common Shoes. Aha. Ja toinen kaivosmies. Kaivosdammeri. No, olen parantanut itseäni niin paljon, että saanut kokemusta. Viimeinkin. Komperi. Tästä ne tekee alkoholia.
Niin, tässä oli tää Ancestor-tumpi. Mehän lähdetään muuten ehdottomasti sitten, niin... Täällä täytyy ainakin käydä. Okei, eli tää on se paikka, mihin Dunmer... Jaha, olen paralysoitunut. Taisi olla Ansa. Eli tänne haudataan niin kuolleet. Bone Monk, Reales. Hetkinen. On heti huomattavasti paremmat. Mä mainitsin aikaisemmin, että nää Dunmerit harrastaa sitä, että... It's okay. Noita noin esi-isiä palvoo. Mutta sitten taas niinku... Tipputaidot tässä molin pelissä. Mun motti on tässä näin. Mä oon taas nyt ihan... Ihan hirveen kaupan. Tää on Palmoran lähellä onneksi tää. Tää paikka. Mikrostatteria tässä Open Morrowindin TES3MPS:ssä tai Open Morrowindissa. Tässä ei ole ihan kaikki graafiset herkut edes päällä. Tuhkamaat on tällaista paikkaa. Takaisin sinne, missä kuoltiin äsken. Tosiaan niin eli tämmönen Dunmerien niin kuin hautaholvi. Ja sitä on, se on ympäröity tuolla noin niin kuin Solfensellä. Eli niin kuin ne, siellä on niin kuin periaatteessa kivaa näillä Dunmerien isien hengillä olla. Täällä Ancestor-tumpissa. Ja tää tällä hetkellä, tän pelin tilanne on se, että ne on tyhjennetty periaatteessa noista esi-isien ruumiin kappaleista. Koska Almsivillä ja Vivekillä on yksi projekti, minne on tarvinnut paljon ruumiin osia. Noniin. Täytyy vaan ottaa HP:tä vähän.
täällä on, tää on hyvin lähellä Oblivionia tää paikka. Tää on niinku hengille, tai eteeriä itseasiassa. Kuulette te esi-isien ääniä. Tunnelien esi-isiä. Journeyman Summer, jossa on... Toi on joku tyyppi, joka ei kuulu tänne ilmeisesti. Journeyman Sloppy. Okei, tää on liian kompleksi. Tässä ensiksi harjoitellaan yksinkertaisemmalla. Onks sinne pistetty vaan vahtimaan tätä näin? Shrine of Saint Veloth. Tästä syystä se toimii kullalla. Scroll of Lesser Domination. Näkymättömän Siren Duckeri. Kiitet Tavus Tomki. Book of Dawn. Tämmönen, joo, pyhäkkö täällä näin, niin... Ancestor Tumpissa. Jätinkö mä täällä jo? Oop level 10. Okei, me käytettiin avainta. Steel Helm open. Nyt meillä on avoin kypäräkin, mikä on tosi jees. Small chest trapped. Elikkä... Probi. Tää voi sattua. Saanut treffailt. Huonolla säkällä se voi räjähtää silmillä. Pini on kaikki työkalut. I take it you want something. Well. No niin, you got both is... of them. Extra potions for from a recent ride. Take these. Ne restore fatigue quality. Tapa 4 Telvannien agenttia Caldera-mainissa. Caldera-Ebony-mainissa. Alvik. Tuota täällä on Nordi. Ja näyttää muut Dunmereilta. This mine, golden mine trouble is not a thief's guild job. Miksi se täytyy mainita pari kertaa, kolme kertaa? Ei kun ne jokaisesta sanoo, että tää ei missään nimessä thief's guildi. Disgusting! Epäilyttävä. No niin, pääsin toiselle tasolle. Eli tässä nyt riippuu mitä taitoja on harjoitellut, niin tulee niin ominaisuusbonuksia sen mukaan. Jos pihdi ylläripylläri, kun on juossut vaan paikasta toiseen. Tässä on tää kerroin, millä nyt saa. That was the strangest book I've ever read. Teska 3MP Morrowindi. Aika klassinen peli. Tää on aika loistava tää monin peli, että pystyy sitten kavereiden kanssa pelaamaan, mut nää on kaikki tehtävät on jaettu ja tietysti, että sen pystyy pistämään serverin optioista pois päältä, mut se voi todennäköisesti rikkoa skriptejä vaan, jos jokaisella on periaatteessa oma peli. Tapahtuu hassuja niin sanotusti. Mutta näitä on kohtuullisen paljon näitä servereitä, ne pyörittää eri modeja. Ja tosiaan niin tää on saatavilla ilmatteeksi. Onko se itse pistää tuohon
piruutta nyt chattiin nämä linkit. Eli OpenMV on tää näin tää moottori, mikä toimii nyt uusilla koneilla. Ja se vaatii tosiaan alkuperäisen Morrowindin tiedostot. Ja TES-3MP on tosiaan niinku tää niinku Open Morrowindiin, niin tää tosiaan niin monipelimodi. Tällä hetkellä 0.8 kyseessä, että tällä hetkellä pyörii niinku uusimmalla versiolla. OpenMV on versiossa 0.47.